Very good morning from Finland to everybody. I'm sorry for this technical problems, but again, very good morning to Finland, from Finland to everybody. Oikein hyvää huomenta kaikille ja anteeksi tämä pieni häiriö. Täällä oli joitakin katkoksia, että ääni ei kuulunut, mutta nähtävästi se kuuluukin. I am Tuija Robinson. We warmly welcome you into our morning's meditation. Olen Tuija Robinson ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tämän aamun mietiskelyyn. This is in the process and project of Ask, and today we have in a row thinking about and meditating, pondering upon the soul of the nations, and we have the terrorism as our issue, as you could imagine. Tänä aamuna me keskittäydymme kansojen sielu-projektin osaan, joka kuuluu tähän ASK-projektiimme, ja erityisesti terrorismiin, kuten voitte varmastikin hyvin ajatella, että nyt keskittäytyisimme tähän työhön. It is not exactly what was happening in Great Britain. We will concentrate also to this, but in general, this threat which is rising from the darkness, and it has its reason and it has to come, as we know. Me keskittäydymme tähän terrorismiin yleisellä tasolla, ei pelkästään mitä tapahtui Iso-Britanniassa, vaan mikä ylipäätänsä tällä hetkellä nousee pimeydestä. I was trying to think what DK's text I could be reading, but I was thinking that I will tell you two personal happenings to tell you that the work that we are doing in inner is effective. Mietin tässä, mitä olisin lukenut DK:n teksteistä, mutta ajattelin kertoa teille kaksi henkilökohtaista tarinaa. Of course, these are personal stories. Nämä ovat henkilökohtaisia tarinoita, so one can never prove them. One cannot even say that did it happen. But anyway, I thought to tell you. Tietysti, koska ne ovat henkilökohtaisia, niitä ei voi todistaa eikä voi edes sanoa, että tapahtuivatko ne koskaan, mutta siitä huolimatta ajattelin kertoa. About, I think it is almost 30 years ago, it was one night that I am wakened up around midnight, and it was a time when I was doing a lot of work in our borders, because I was living in the little city what was just on the border of Russia. Noin 30 vuotta sitten heräsin keskiyöllä, ja se oli aika, jolloin tein töitä paljon rajamme pinnassa, koska asuin pienessä kaupungissa rajan vieressä. I got this kind of vision while I am wakening up in that borderland of being on this side. I'm getting impression that there are 3 trucks coming through the border, and they had something alarming in them. Herään siihen, että näin 3
rekkaa, jotka tulevat rajan läpi ja jotakin vaarallista on niissä. I got this kind of impression that it was related to weapons. Sain sellaisen kuvan, että se liittyy aseisiin. So I am following inwardly this impression, and it was really interesting because it was lasting some hours. Ja seuraan näitä rekkoja sisäisesti, ja se oli mielenkiintoista, koska tapahtuma kestää muutamia tunteja. Then I am getting the impression that the two of the trucks are going to one hour harbor city, Turku, in the western coast, and then one truck is going to Helsinki, our capital city, and its harbor. Yhdessä vaiheessa tulee sellainen kuva, että kaksi näistä rekoista eroaa ja jatkaa kulkuaan tuonne Turkuun, Turun satamaan ja yksi Helsingin satamaan. And then I didn't know what should I be doing. And I was visualizing 5-pointed stars above these trucks, and I was sending a message inwardly that these trucks should be checked. En oikeastaan tiennyt mitä tehdä ja sisäisesti visualisoin näiden rekkojen yläpuolelle viisisakaraiset tähdet ja lähetin viestin eteenpäin, että nämä rekat tarkastettaisiin. And that was it. I think that the next day I was still because the ships were going from Helsinki to Germany, and then the other ship from the other city to Sweden. So, but then little by little it faded away from my mind. But then months later, and that was also a miracle. How did I just read that? A little report in the mainstream newspaper. There is a headline, "A miracle happened in Switzerland." No sitten meni aikaa, kuukausia myöhemmin pieni ilmoitus sattui silmiini, ja sekin oli ihmeellistä, että se sattui silmääni. Se oli tässä meidän uutisissa Helsingin Sanomissa. Ihme tapahtui Sveitsissä. So this was reported after that had been happening. So I think it was something like after 3 months or 4 months. But the text was telling that radioactive substance caught in Switzerland. Mutta tuo raportti kertoi, että radioaktiivista ainetta oli saatu kiinni Sveitsissä. 3 trucks had been coming through Finland, and then there was the date. 3 rekkaa oli tullut läpi Suomen, ja tässä oli päivämäärä. And the customer officer told that there was a miracle that he saw a light flashing above one of the trucks. Tämä virkailija kertoi, että oli ihme, että hän näki tällaisen valon välähtävän rekan yläpuolella. And that made him curious, ja tämä sai hänelle aikaan uteliaisuutta. And for some reason he decided to open the truck. Ja jostakin syystä hän päätti sitten avata tuon rekan, and so it led into the investigation that they found in these 3 trucks this substance, and it was aiming to Iran. Or these 3 trucks was going to Iran. Ja nämä 3 rekkaa olivat menossa Iraniin,
Ja tämä virkailija todellakin tästä päätti avata ja näin tämä tutkimus alkoi. But it was told in that report that it was really a miracle how it happened, and it was because of that flashing light. Well, the dates were correct when I was wakened up. Joka tapauksessa päivät oli samat, jolloin minut herätettiin. And that is what I did. So I was thinking to tell you this, and the other story was in Sweden some years ago when there was a bomb attack in the car, and we happened to be on that time with Michael in Sweden, and we were walking on that same street and this same spot, and I had been having few one day, but when we were there, a really strong sense that something terrible is going to happen. And then I was working with calling protective energies and angels to that area, and that was that this bomb was exploding, but it didn't kill anybody. Ja sitten muutamia vuosia myöhemmin olimme Michaelin kanssa Tukholmassa, jossa kävelimme tätä katua, kauppakatua, jossa räjähti autossa pommi. Ja kun me kävelimme siinä, sain koko ajan sellaisen kuvan, että jotakin hirvittävää on tapahtumassa. Ja niin sitten aloitin sisäisen työn ja kutsuin apua ja enkeleitä. Ja tämä pommihan räjähti, mutta se ei tappanut ketään. So I cannot say, of course, that it was anything of my work, but who knows? I wish to everyone to think now that be alert, and when these kind of energies from dark forces are rising, so let us all know that this work is powerful, and now if you are in the triangle work, you can work with these kind of things, because if we are aligned and we are alert, we really can do in inner things what is needed by us to be done. Näistä asioista ei tietysti voi millään lailla väitellä, onko niillä ollut mitään merkitystä, mutta haluaisin joka tapauksessa kaikille vahvistaa sitä, että työmme on erittäin vahvaa ja meidän tulisi olla valppaina nyt koko ajan, kun pimeyden voimista nousee terrorismi, ja jatkuvasti olla virittäytyneenä. One thing is because we are called to certain countries, I think that we should daily now be alert and be working with our national deva in that sense that we can be sent forth to where the need is needed, where the help is needed. Yksi asia on olla virittäytyneenä joka päivä omaan kansallisdevaan ja siinä mielessä olla valppaana, että jos apua tarvitaan jossain, niin olemme valmiita sitten toimimaan. Ja tässä kolmiotyöskentelyssä, jos olette kolmiotyöskentelyssä, näitä kolmioita voidaan käyttää todella apuun. And also we remember that these triangles can be used for help by the great ones, the three Buddhas of activity. Ja kolmioita voi aktiivisuuden buddhat käyttää aputyössä. So we will start by aligning. Ja aloitamme virittäytymällä. Let us align with this group which is now present. Virittäytykäämme nyt ryhmään, joka on läsnä. And also
You can breathe white light in and out in your own rhythm. Voit myöskin hengittää valkoista valoa omassa rytmissäsi. Also, if you have triangles, please align with your triangle members. Ja jos työskentelet kolmiotyöskentelyssä, virittäydy nyt kolmiojäseniisi. And let us be very aware of the network of triangles, the global network. Olkaamme erittäin tietoisia globaalista kolmioiden verkostosta. And also the alliance between the workers of light, the workers of hierarchy. Ja myöskin olkaamme hyvin tietoisia hierarkian työntekijöiden verkostosta. Now under these beautiful energies of love and goodwill, feel them and visualize the flow between the members. Ja tässä kauniissa energiassa, rakkauden ja hyvän tahdon energiassa, tunne se ja visualisoi tämän energian kulkevan jäsenten välillä. And in this, please invoke the will of your soul. Ja tässä energiassa kutsu sielusi tahtoa. In this work that we are doing today, we need the will aspect. Tässä työssä, jota teemme tänään, me tarvitsemme tahtoaspektia. Let us all align into the center, the planetary center that we belong to. Nyt jokainen tahollamme me keskittäydymme omaan planetaariseen keskukseen ja me keskittäydymme Geneven keskukseen. And visualize now the 5-pointed star of humanity, because these centers form the 5-pointed star of humanity.
Näin nyt viisisakarainen ihmiskunnan tähti. Koska nämä keskukset muodostavat viisisakaraisen tähden, ihmiskunnan viisisakaraisen tähden. And in the center see the Christ standing. Ja näe sen keskuksessa Kristus, joka seisoo. Now align from your center with the center of London. Ja nyt siitä keskuksesta, johon olet virittäytynyt, eli Genevestä virittäydymme Lontoon planetaariseen keskukseen. So when this attack was coming and was happening in London, it's not only London as the capital city, but it is also the world center. And that is why it tells about the dangers that these forces are now trying in. Tämä keskus ei ole vain, tai Lontoa ei ole pelkästään Englannin pääkaupunki, vaan se on myös planetaarinen keskus. Ja siinä mielessä tämä tapahtuma on vaarallisempi ja kertoo näiden pimeyden voimien tulosta tai liikkumisesta. The London is one of the first ray centers in planetary sense. Lontoo on ensimmäisen säteen keskus planetaarisessa mielessä. But in that building way, mutta rakentamisessa mielessä ensimmäisen säteen alainen. When we think about these all disasters which are happening, kun ajattelemme näitä kaikkia katastrofeja, mitkä tapahtuvat, I was asking you all to align with the first ray in your soul. Pyysin teitä kaikkia virittäytymään ensimmäiseen säteeseen, joka on sielussanne. We have to be able to just stand how the horrors are before us. Meidän täytyy pystyä näiden kauheuksien edessä vain seisomaan. We have to witness what is really happening in the world. Meidän täytyy todella olla todistajina, mikä tapahtuu maailmassa. There is the second ray tendency in us, which wants to run away from the all which is unpleasant. Toisen säteen laatu, joka haluaa vain juosta karkuun kaikesta epämiellyttävästä. This is not the attitude of disciples. Se ei ole oppilaiden laatua. We have to look directly. What is that stage that our planet is in and our humanity is in? Meidän täytyy pystyä katsomaan, missä meidän planeettamme on. So teach yourself for the coming times. We don't know how they are going to be. And teach yourself to stand. Opeta itseäsi seisomaan ja katsomaan. Me emme tiedä, mihinkä suuntaan planeetassa käännymme. These forces which were coming with Pluto, when Pluto went into Capricorn, the ISIS was declaring itself. Of course, it has the roots in all of those terrorist groups in Al-Qaeda
and so forth. But it is interesting that Isis, which is the name of the great Lord, goddess of Sirius, is called also Isis. It's like the counterforce, or really in heavy level, was coming into existence. Tuo Isis tuli näkyväksi silloin, kun Pluto meni Kauriiseen. Ja Isiksen tausta tietysti on näissä muissa terroristiryhmissä, mutta tuo Isis nimenä tuli silloin esille. Ja kun ajatellaan Isistä, joka on suuri valon jumalatar Sirius, niin on mielenkiintoista huomata, että ikään kuin todella hyvin syvällä tasolla nousi nyt vastavoima. And this Isis, which is Sirius in Egyptian myth, is really interesting to study. And now when Pluto has been moving and is moving now out from the direct opposition from Sirius, let us see how much we can now come into the controlship of these forces. Kun nyt Pluto siirtyy pois tarkasta oppositiosta, niin katsotaan, kuinka me pystymme kontrolloimaan näitä alempia voimia. So these three images are just, the coming images are just telling us these continuous attacks in Belgium, in Brussels airport, and just 1 year ago there was this horrible attack, and the attack in Great Britain was the same day or the same area. Tuossa kuva, jossa on Lontoon iskusta, Belgian iskusta Brysselin lentokentältä, ja tasan vuosi sitten ihan samalla lailla oli Belgiassa suuri isku. In London, in England, there has been several which has been also stopped. Also in Belgium, you remember, in France, in Turkey. This is in Afghanistan. Tämä on Afganistanista. And then we can all think about from where it really started, from 9/11. Ja voimme ajatella, muistaa, mistä oikeastaan kaikki todella alkoi, tuo Yhdysvaltojen pommi-isku. So after this there has been thousands of attacks. Tuon jälkeen on ollut jo tuhansia iskuja. So these forces are really, really strong. Nämä voimat ovat todella vahvoja. And now we will have a few minutes then that we will work together in alliance and trying to be really alert and sense where we are called. Nyt tulevassa kohdassa me menemme tuohon työhön sillä lailla, että me pyrimme jokainen kuulemaan, mihinkä meitä kutsutaan, ja menemään erittäin syvästi tähän työhön. Before that, let us all say together, ja ennen kuin menemme tuohon työhön, sanokaamme kaikki yhdessä, and we must remember this, because this is promised by the great Lord. Ja meidän tulee myös muistaa tämä, sillä tämän on suuri Herra sanonut. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. So now when you will invoke
and express your own invocation and your demand. Remember this. Ja nyt kun esität oman rukouksesi ja vaatimuksesi, muista tämä. Let us gather before the Christ. Kokoontukaamme nyt hänen edessään. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Being aware of this great triangle that London belongs to, which is the triangle which holds the destiny of humanity. Olen tietoisia tästä kolmiosta, johonka Iso-Britannia kuuluu. Kolmio, joka pitää käsissään ihmiskunnan kohtaloa. Let us now all work remembering this triangle as well, but in your own ways. We will have about 4 minutes, and you can express your own demands and your own prayers, and we work together in alliance with bringing light and marking those places and protecting those places that you get inner impulse where you are called to work now. Nyt työskentelemme siten omilla tahoillamme noin 4 minuutin ajan, jossa kutsumme itse tai vaadimme itse, mutta olemme tarkkoja, mihinkä meitä työssä kutsutaan, ja työskentele siellä ja merkitse se työ niin, että se sisäisesti huomioidaan. And we will start the work now. Ja aloitamme nyt itse työn.
And now let us also gather together around London. Ja nyt virittäydymme yhdessä Lontoon ympärille. We demand the protection for London, the planetary center of London. Ja vaadimme Lontoolle suojelua planetaariselle Lontoon keskukselle. And at this time, when we think about these three great countries, they are related to other planetary centers. United States is related to New York. And let us work for a while with New York in the sense that we demand protection for the planetary center of New York. Ja vaadimme nyt suojelua New Yorkin keskukselle, johon Yhdysvallat liittyvät. And Russia, it looks like that it is belonging to the center of Geneva, ja Venäjä, joka nähtävästi liittyy Geneven keskukseen. Geneva is the only secondary planetary center, ja Geneva on ainoa toisen säteen planetaarinen keskus. So in that sense, very much under the Christ,
ja myös sen tähden hyvin voimallisesti Kristuksen alainen. So now let us all work together in alliance for Geneva, ja nyt kaikki ryhmänä työskentelemme Geneven keskuksen puolesta, vaadimme suojelua Geneven keskukselle. Visualize now very strongly how you belong to the group, the army of the Christ. Näen nyt erittäin voimallisesti, että kuulut Kristuksen armeijaan. This protective force now, which is now called forth, ja tämän puolustavan suojelevaan voimaan, joka on nyt kutsuttu esiin. We must understand that we are standing in the group which tries to save the humanity. Meidän tulee ymmärtää, että me seisomme ryhmässä, joka pyrkii turvaamaan ja pelastamaan ihmiskunnan. But because of the law, the darkness must rise. Mutta lain takia pimeyden tulee nousta. The darkness is testing us everywhere. Ja pimeys testaa meitä kaikkialla. It's the battle between the chakras above the diagram and those which are below. Ja se on chakrojen taistelu, jossa ne, jotka on solarplexuksen yläpuolella, ja ne, jotka ovat sen alapuolella. The battle between the heart and the solar plexus. Taistelu, joka käydään sydämen ja solarplexuksen välillä. In this group we are standing for four freedoms. Tässä ryhmässä me seisomme 4 vapauden puolesta. Let us now manifest these freedoms and call them into your country, into your government, the law builders, that these freedoms are always protected, because they express the freedoms the way how hierarchy sees them. Kutsukaamme nyt näitä 4 vapautta omaan maahamme, hallitukseemme, niihin työvälineisiin, jotka rakentavat lait, että ne seuraavat näitä 4 vapautta, jotka ilmentävät hierarkian ymmärrystä vapauksista. These are expressing how hierarchy is implementing them in humanity. Nämä ilmentävät niitä vapauksia, joita hierarkia juurruttaa ihmiskuntaan.
So let us first call the freedom of speech ja kutsumme ensimmäiseksi sananvapautta and manifest, visualize it in your country, and also we have to consider the United Nations headquarters in New York and in Geneva. Me kutsumme nyt sananvapautta omaan maahamme ja myöskin yleisesti ja sananvapautta YK:n pisteisiin New Yorkiin ja Geneveen. And then the freedom of worship. Ja sitten uskonnon vapaus. Freedom from want. Oikeus riittävään elintasoon. And very important freedom from fear. Erittäin tärkeä vapaus. Oikeus elää ilman pelkoa.
Now, in few moments, please make yourself a plan how you are going to now really consciously start to work with these forces every single day, that you teach yourself to become more and more alert, vigilant. Nyt hetken aikaa tee itsellesi jonkunlainen suunnitelma, millä lailla tulet koko ajan valppaammaksi. Olet hereillä joka ainoa päivä. This is what I think that is coming and happening during this coming years of the last years of the forerunners. That we have to become more and more sensitive. We are going to be used more and more in the work. Näin uskon, että näiden viimeisten edelläkävijöiden vuosien aikana meitä kutsutaan yhä enemmän ja meistä tulee tulla koko ajan vain herkempiä. We are the group who is preparing the way for the Christ. Me olemme ryhmä, joka valmistaa Kristuksen tulon työtä. Let us now visualize, invoke and sound the great invocation. Nyt visualisoikaamme, lausukaamme ja mietiskelkäämme suuri invokaatio. Let light stream forth
And let us visualize in the end the Christ who is standing in the heart of humanity. Näkäämme nyt Kristus ihmiskunnan sydämessä tähän lopuksi. And let us continue working during these coming days. Let us take this whole issue now into our meditations and working in alliance with the forces of light, protecting humanity. Ottakaamme tämä aihe nyt mietiskelyihemme tulevassa ajassa ja työskennelkäämme hierarkian kanssa, joka suojelee ihmiskuntaa. Now, dearest friends, thank you very much. This was a longer work. Kiitämme kaikkia teitä sydämellisesti. Tämä oli vähän pidempi työsarka. Next week we are going to go into the countries if there is not happening anything alarming. Ensi viikolla sitten menemme taas takaisin maihin, jos ei mitään hälyttävämpää tapahdu. We will have Gambia next Saturday. Ja ensi lauantaina meillä on Gambia vuorossa. Now we will wish you wonderful weekend and beautiful day or night. And hear you tomorrow or meet you tomorrow. We have at the same time the meditation for attracting money for hierarchical purposes. Ja huomenna taas tapaamme tähän samaan aikaan, jolloin meillä on vuorossa sitten mietiskely, jossa kutsumme rahaa hierarkisiin tarkoituksiin. And of course we will invoke money for the areas where there is this horrible famine. Ja tietysti kutsumme rahaa myös näille alueille, jossa on tämä hirvittävä nälänhätä on tällä hetkellä. Thank you very much and namaste from Finland. Oikein ihanaa päivää kaikille. Namaste täältä etelästä. Dream